Puhelu nettiongelmasta. Hyvää päivää. Netti ei toimi tänä aamuna. Hyvää päivää Mika asiakaspalvelusta. Minulla ei ole nettiä, en voi työskennellä. Pahoittelut, autan mielelläni. Ongelma tuli aivan yllättäen. Onko yhteys kokonaan poissa? Kyllä, ei mitään yhteyttä. Käytätkö VLANia vai kaapelia? Käytän VLANia. Toimiiko se kaapelillakaan? Ei, kokeilin jo. Kiitos tiedosta. Olen jo vähän hermostunut. Ymmärrän hyvin. Teen tänään töitä kotona. Milloin tarkalleen netti katosi? Varhain aamulla. Oliko eilen illalla ongelmia? Ei, kaikki toimi normaalisti. Oletko käynnistänyt reitittimen uudelleen? Kyllä, jopa monta kertaa. Annoitko sen olla hetken pois? Kyllä, odotin rauhassa. Palaako jokin lamppu punaisena? Kyllä, yksi vilkkuu punaisena. Se tieto on tärkeä. Tarkoittaako se häiriötä? Kyllä, usein se kertoo siitä. Onko vika minulla? Tarkista nyt liittymäsi. Selvä, odotan. Kiitos kärsivällisyydestä. Ei hätää. Näen häiriön kadullanne. Koskeeko se muita myös? Kyllä, ei vain sinua. Se rauhoittaa hieman. Tekniikkamme jo korjaa sitä. Tiedätkö kauanko kestää? Luultavasti iltaan asti. Se on vielä pitkä. Ymmärrän. Voinko tehdä jotain? Valitettavasti en paljon. Pitääkö reititin sammuttaa? Ei, jätä se päälle. Saanko myöhemmin viestin? Kyllä, lähetämme ilmoituksen. Hyvä, tiedän sitten. Onko sinulla muuta kysyttävää? Ei, siinä kaikki. Pahoittelen häiriötä. Kiitos avusta. Ole hyvä. Näkemiin. Näkemiin. Puhelu reklamaatiosta. Hyvää päivää. Minulla on ongelma tilaukseni kanssa. Hyvää päivää. Täällä on Mika asiakaspalvelusta. Tilasin teiltä vaatteita. Selvä, mitä tapahtui. Paketti saapui tänään. Onko jokin vialla? Kyllä, valitettavasti useita asioita. Ikävä kuulla. Kerrothan kaiken kiitos. Tilasin sinisen takin. Selvä. Minkä värin sait? Takki on harmaa. Se on tietenkin väärin. Halusin ehdottomasti sinisen. Ymmärrän hyvin. Oliko muita vaatteita? Kyllä, teepaita ja housut. Oliko niissä kaikki oikein? Teepaita on kunnossa. Hyvä. Entä housut? Housut ovat liian vaaleat. Minkä värin halusit? Mustan, hyvin tumman. Ymmärrän. Siis housutkin ovat väärät. Aivan. Oliko vielä muuta ongelmaa? Paketti tuli myös hyvin myöhään. Kuinka monta päivää odotit? Melkein viikon. Pahoittelut siitä. Yleensä kestää vähemmän. Siksi olin yllättynyt. Oliko toimituksessa muuta ongelmaa? Vaatteet olivat myös hyvin ryppyiset. Oliko pakkaus vahingoittunut? Ei, mutta se oli tosi ohut. Kiitos tiedosta. Se on meille tärkeää. Mitä mä voin nyt tehdä? Voit palauttaa kaikki väärät osat. Siis takin ja housut. Kyllä, juuri niin. Saanhan uudet vaatteet. Kyllä. Lähetämme uudet tuotteet. Oikeissa väreissä. Kyllä, totta kai. Täytyykö minun maksaa? Ei, palautus on ilmainen. Hienoa. Saanko palautustarran? Kyllä, lähetämme sen sähköpostilla. Pitäisikö minun lähettää kaikki takaisin yhdessä? Kyllä, kaikki väärät osat, kiitos. Saanko pitää teepaidan? Kyllä, sen voit pitää. Kuinka kauan uusi toimitus kestää? Noin 3-4 päivää. Hyvä, se sopii. Odotan mielelläni. Haluatko vaihtaa kokoa? Ei, koko on hyvä. Vaihdan siis vain värit. Täydellistä. Syötän tiedot nyt järjestelmään.
Kiitos. Saat pian vahvistussähköpostin. Erinomaista. Sieltä löydät myös palautustarran. Mahtavaa, kiitos. Onko sinulla muita kysymyksiä tilaukseen? Ei, kaikki on nyt selvää. Hienoa, se ilahduttaa. Kiitos, tämä auttaa paljon. Ole hyvä. Hyvää päivänjatkoa. Kiitos samoin. Näkemiin. Näkemiin. Puhelu mekaanikolle. Hyvää päivää. Autoni ei käynnisty. Hyvää päivää, tässä Mika asiakaspalvelusta. Seison juuri kotini edessä. Ymmärrän, se on tietenkin harmillista. Niin, minun pitäisi lähteä pian. Se on hankalaa. Tapahtuuko mitään, kun yrität käynnistää? Ei, moottori ei käynnisty. Kääntyykö avain normaalisti? Kyllä, mutta mitään ei tapahdu. Kuuluuko jokin ääni? Kyllä, kuulen hiljaisen naksahduksen. Tuleeko ääni useita kertoja peräkkäin? Kyllä, joka kerta käynnistäessä. Paloavatko auton valot? Kyllä, valot syttyvät. Entä mittaristo? Kyllä, sekin syttyy. Sitten akku voi olla heikko. Se on mahdollista. Onko ulkona hyvin kylmä? Kyllä, tänään on melko kylmä. Kylmä voi heikentää akkua. En tiennyt sitä. Käytitkö autoa eilen? Kyllä, eilen illalla. Oliko silloin jo ongelmia? Ei, kaikki toimi normaalisti. Jäitkö ehkä valot päälle? Kyllä, se saattoi tapahtua. Sitä sattuu monille. En ole siis ainoa. Et todellakaan. Mitä mä voin nyt tehdä? Onko sinulla apukaapeleita? Ei, valitettavasti ei. Onko lähellä joku, jolla on auto? Kyllä, naapuri on kotona. Voitko pyytää häntä auttamaan? Voin kysyä. Hyvä. Entä jos se ei onnistu? Voimme lähettää apua. Miten se toimii tarkalleen? Työntekijä tulee luoksesi. Omalla autolla? Kyllä, huoltoautolla. Mitä hän tekee tarkalleen? Hän antaa virtaa autollesi. Tarkistaako hän myös akun? Kyllä, hän vilkaisee kaiken. Kuinka kauan se kestää? Usein noin 20–30 minuuttia. Täytyykö minun maksaa jotakin? Se riippuu sopimuksestasi. Voitko tarkistaa sen? Kyllä, katson hetken. Kiitos. Hetkinen, ole hyvä. Ei kiirettä. Tarkistin sopimuksesi. No, Se palvelu sisältyy sopimukseen. se on hyvä. Sinun ei tarvitse maksaa ekstraa. Se rauhoittaa. Lähetänkö avun liikkeelle? Kyllä, kiitos. Oletko nyt turvassa? Kyllä, seison rauhassa taloni edessä. Et seiso tiellä. En, olen parkkipaikalla. Hyvä. Jääthän auton luo. Jään. Onko puhelin mukanasi? Kyllä on. Työntekijä voi sitten soittaa sinulle. Hyvä. Apua on nyt matkalla. Kiitos avusta. Ole hyvä. Jään odottamaan. Pysythän tavoitettavissa. Pysyn. Onnea matkaan. Kiitos. Näkemiin. Näkemiin. Puhelumaksusta. Hyvää päivää. Minulla on kysymys maksusta. Hyvää päivää. Täällä Mika asiakaspalvelusta. Näen veloituksen ja olen epävarma. Ei hätää, autan mielelläni. Sain eilen viestin pankiltani. Onko kyseessä lasku? Kyllä, avoin lasku. Voitteko kertoa laskun päivämäärän? Se on kuun alusta. Oletteko jo maksaneet laskun? Luulin niin, mutta en ole varma. Katsotaan se yhdessä. Kiitos. Tarkistan asian nopeasti. Selvä. Hetkinen. Kiitos. Ei kiirettä. Näen täällä maksun viime viikolta. Siis olen maksanut. Kyllä, maksu on tullut perille.
Hyvä kuulla. Summa on siirretty kokonaan. Miksi sain sitten viestin? Tieto tulee joskus myöhässä. Ah, en tiennyt sitä. Se tapahtuu usein. Hyvä tietää. Lasku on nyt kuittaantunut. Se rauhoittaa minua. Haluatteko lyhyen selityksen? Kyllä, mielellään. Pankki ilmoittaa joskus avoimista laskuista automaattisesti. Vaikka ne on jo maksettu. Kyllä, jos maksu on vielä käsittelyssä. Ymmärrän. Onko teillä muita avoimia summia? Ei tietääkseni. Tarkistan senkin nopeasti. Ok, Pieni hetki vain. kyllä. Ei. Kaikki on kunnossa. Erinomaista. Ei ole muita avoimia laskuja. Se ilahduttaa. Maksatteko meillä suoraveloituksella? Kyllä, se on helpompaa minulle. Haluatteko pitää sen näin? Kyllä, kiitos. Silloin kaikki pysyy ennallaan. Saanko vahvistuksen? Kyllä, lähetämme teille sähköpostin Milloin saan sen? muutaman minuutin kuluttua. Hienoa. Tarkistattehan myös roskapostikansion. Hyvä idea. Onko teillä vielä kysymyksiä maksusta? Ei, kaikki on nyt selvää. Hienoa, se ilahduttaa. Kiitos selityksestä. Eipä kestä. Kiitos ajastanne. Ei mitään. Kuulemiin. Kuulemiin ja mukavaa päivää. Puheluajan varauksesta. Hyvää päivää, haluan varata ajan. Hyvää päivää, täällä Mika asiakaspalvelusta. Kyse on ajasta ensi viikolla. Totta kai. Mihin tarvitsette ajan? Neuvontaa varten. Selvä. Onko kyse olemassa olevasta asiasta vai uudesta kysymyksestä? Se on uusi kysymys. Ei ongelmaa. Minulla on aamulla enemmän aikaa. Hyvä tietää. Käykö teille paremmin maanantai vai tiistai? Tiistai sopii. Selvä. Aamupäivä vai iltapäivä? Mieluummin aamupäivällä. Kello 9 vai 10? 10 sopii paremmin. Hyvä, merkitsen kello 10. Kiitos. Tiistaina kello 10 oikein. Kyllä, juuri niin. Kuinka kauan aika kestää? Noin 30 minuuttia. Se on täydellistä. Sitten minulla on vielä hyvin aikaa. Erittäin hyvä. Tuletteko yksin vai jonkun kanssa? Tulen yksin. Selvä. Onko teillä jo asiakasnumero meillä? Kyllä, minulla on numero. Voitteko kertoa sen minulle? Kyllä, hetki vain. Ei hätää. Etsin sen nopeasti. Ottakaa rauhassa. Tässä on numero. Kiitos, löysin teidät. Hienoa. Näen tietonne täällä järjestelmässä. Tosi hyvä. Aika on nyt tallennettu. Saanko vahvistuksen? Kyllä, sähköpostilla. Jo tänään. Kyllä, muutaman minuutin sisällä. Oikein hyvä. Tarkistakaa myös roskaposti. Teen niin. Haluatteko ajan verkossa vai paikan päällä? Paikan päällä kiitos. Selvä. Tiedättekö osoitteemme? Kyllä, olen ollut siellä ennen. Tiedättekö myös, missä huoneessa tapaaminen on? En vielä. Se näkyy vahvistussähköpostissa. Täydellistä. Tulkaa muutama minuutti aikaisemmin. Kyllä, teen niin. Tarvitsetteko vielä jotain? Ei, se oli kaikki. Nähdään sitten tiistaina kello 10. Kiitos avustanne. Oikein mielelläni. Kuulemiin. Kuulemiin ja nähdään tiistaina. Puheluosoitteen muutoksesta. Hyvää päivää, haluaisin muuttaa osoitteeni. Hyvää päivää Mika asiakaspalvelusta. Olen muuttanut hiljattain. Selvä, autan mielelläni. Vanha osoitteeni ei ole enää voimassa. Ymmärrän.
Milloin muutit uuteen osoitteeseen? Viime viikolla. Oletko muuttanut pysyvästi vai vain väliaikaisesti? Tämä on nyt uusi kotini. Selvä. Oletko jo saanut postia meiltä? En vielä. Hyvä, että soitit. Niin ajattelin. Siten voimme välttää ongelmat. Juuri niin. Voisitko antaa asiakasnumerosi? Kyllä, hetki. Ei hätää. Etin sen nopeasti. Ota rauhassa. Tässä numero. Kiitos. Avasin tilisi. Hienoa. Muutetaan nyt osoite. Kyllä, ole hyvä. Mikä on uusi katu? Katu on Koivutie. Kiitos paljon. Entä talon numero? Numero 12. Onko lisäosa, esimerkiksi asunto? Ei, vain 12. Missä kaupungissa asut nyt? Helsingissä. Entä postinumero? Onko se 5-numeroinen koodi? Kyllä, voisitko sanoa sen? Se on 00530. Kiitos, kirjaan sen. Kiitos sinulle. Vaihdetaanko myös laskutusosoite? Kyllä, kiitos. Haluatko postia kirjeenä vai sähköpostina? Mieluummin sähköpostina. Käytämme siis nykyistä sähköpostiosoitetta. Kyllä, se on yhä voimassa. Oikein hyvä. Haluatko, ettei kirjeitä enää tule? Aivan vain digitaalisesti. Selvä, muutan sen. Erinomaista. Uusi osoite on nyt tallennettu. Milloin se tulee voimaan? Heti. Se on täydellistä. Saanko vahvistuksen? Kyllä, sähköpostilla muutamassa minuutissa. Hienoa. Sitten tiedän asian. Haluatko muuttaa vielä jotain muuta? En, siinä kaikki. Sitten kaikki on kunnossa. Kiitos avusta. Ole hyvä, mukavaa päivän jatkoa. Kiitos, samoin. Kuulemiin. Kuulemiin.